Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our today's meditation, which is about triangle work. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tämän iltaisen mietiskelyn, joka käsittelee kolmiotyöskentelyä. We have been continuing now about over a year in our Ask project, and we have different kinds of meditations. Again, we emphasize that this triangle work is the work that Master DK is really emphasizing and wanting us to continue. Haluamme painottaa sitä, että mestari DK erityisesti puhuu kolmiotyöskentelystä, jonka tulisi mennä eteenpäin. This is the form which is going to take over in the coming future. Tämä työskentelymuoto tulee olemaan se muoto tulevaisuudessa. This belongs to the science of the invocation. Ja tämä työmuoto kuuluu invokaation tieteeseen. It is good for us to ponder on why, when we talk about triangle work and the invocation, why they are connected. What is this link between them? On hyvä mietiskellä, minkä takia invokaatiota ja kolmiotyöskentelyä pidetään samalla linjalla. I think it is coming more obvious when we continuously meditate and study it. So in this coming Saturday we will have 5 a.m. again a webinar which is considering about the triangle work. So please, if you have possibility, please come with us and let us talk about and elaborate this whole issue. Nyt tulevana lauantaina meillä on kello 7 aamulla webinaari, joka koskettelee kolmiotyöskentelyä. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi keskustelemaan kanssamme ja mietiskelemään, että mitä kaikkea laajentamaan meidän ymmärrystämme tästä kolmiotyöskentelystä. So this meditation has been renewed. Tämä mietiskely uudistettiin just for a while ago, and it is a little bit longer. There are some things which we are trying to meditate and understand. Tässä työskentelyssä, tässä mietiskelyssä muutamia asioita painotetaan nyt enemmän ja siinä mietiskelemme vähän enemmän, joten tarvitsemme siihen enemmän aikaa. So we will now move forward. Aloitamme sitten itse mietiskelyn. So please let us start by breathing white light few times in and out in on rhythm. Aloittakaamme hengittämällä valkoista valoa sisään ja ulos omassa rytmissämme. And also you can say inaudibly Om 3 times. Voisit myöskin lausua äänettömästi Om 3 kertaa. And now alignment that Master DK was asking us to do every morning. So those of us who have morning, it is good for you, but we do whatever time of the day it is. Ja tämä on mietiskely tai virittäytyminen, jonka mestari DK on opastanut meille.
I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation to rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and myself. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi ja sulkien silmät, virittäydy ylös sieluusi ja minuun ystävääsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and myself. Luot näin valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Ylläpidä tätä kolmiota vakana tietoisuudessasi luovan mielikuvituksesi voimasta. Now see it next as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe nyt se täysinäisenä valon kolmiona eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works also your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja myöskin jossa sielusi asuu ja tekee työtään. The lower point or apex touches the top of your head. Alempi piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. Now see pouring down via the triangle a stream of light. Näe sen jälkeen kolmion kärjen kautta valon virtaus. Golden in color and not white. It is more light orange than white. Väriltään kultaisen värinen, ei valkoinen, enemmältäkin vaalean oranssi kuin valkoinen. See it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in
It is as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepäät tässä valossa kuin kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisemään fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in my hands, and you can safely leave it to me. Loppuosa toiminnasta on minun käsissäni ja voit turvallisesti jättää sen käsiini. Now after we have reached the poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden pisteen ja tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpitäen tietoisuuttasi vakaasti mielessäsi, eikä vain päässäsi. Conduct the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella, ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And now, let us focus on our own triangle or triangles. Keskittäytykäämme nyt omaan tai omiin kolmioihimme. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. And call upon your triangle group members by name, with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä energia ja kuinka se muuttaa neliömäistä eetterikenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Recognize the nature of this illumination. Oivalla tämän valaistumisen luonne. And how it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle or triangles, every time when you do this work, becomes etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. In that living field, link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize
that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivallemme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. Attempt to recognize this living connection with your triangle or triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi tai kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. Let your spiritual invocation to be heard on high. Anna henkinen kutsusi kuulua korkeuksissa. Let us visualize how our triangle or triangles are sounding firmly. Visualisoi kuinka kolmiosi tai kolmiot vakaasti sointuvat, rytmisesti sointuvat. Let us sound, meditate and visualize the great invocation. Lausukaamme nyt, mietiskelkäämme ja visualisoikaamme suuri invokaatio.
And let us now visualize the global network of golden triangles covering the entire planet. Visualisoinkaamme nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living, spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren, elävän, henkisen organismin luonto. It constantly substands and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoiselle tasolle. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100,000 elävää kolmiota, jotka toimivat maaplaneetan nelimäisessä eetterikehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään nyt maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme vielä 3 pyhän sana Om. Dearest friends, thank you very much for your presence and for your participation. Kiitämme taas kerran, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja
läsnäolostanne. Let us try to sustain the circulation of love and light flowing through our triangles throughout the day and nights. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta koko päivän ja kaikkien öidenkin kautta. So, for tomorrow we have at the same time the meditation for the reappearance of the Christ preparations, ja huomenna tähän samaan aikaan meillä on Kristuksen jälleen tulemisen valmistamismietiskely. So we welcome you all participate again tomorrow. Toivotamme teidät tervetulleeksi myös huomenna. But now, have a beautiful day or night. Namaste from Finland. Ja oikein hyvää iltaa kaikille. Namaste täältä etelästä. You